Terve. Lauantai-ilta on ja aurinko on painunut maille. Sinne se on laskeutunut. Tuosta lähtee polku tuonne kalliolle. Siellä on Haapavuoren näkötorni ja laavuni. Käydäänpäs paistaa siellä makkarat. Otta lamppuni. Mäpä sammutan niin. Aika pimiä, jos sammuttaa tuo valo. Tässä on ihan tämmönen kalliopinta. Nousee aika jyrkästi ylöspäin. Ja käällä kasvaa ja männyn tarrikka. Siinä on isoja siirtolohkareita. Pätkä puuportaitakin. Enpä ole ennen täällä käynyt, vaikka tuon on näin lähellä. Jaa. Ei muuta kuin ylös. Maa tasainen ja vielä ylös. Ja aika ylhäällä. Siellä siintää ulivan teko alas. Päivällä näkyisi aika hyvästi. Jaha, mihinkäs päätössä sitten meni? Tästäkö se taitaa polku jatkuu? Ja tuolla näkyy näkötorni. Ja kälikkökalliot.
Joo. Täällä pitää käydä joskus kyllä päivän nävelläkin. Tässä on ilmeisesti laava. Joo. Siinä on ison kiven kuppeessa laava. Mutta käydäänpä kurkkaamassa näköalatornia tuossa. Me sammutaan valot kaikki. No on täällä vielä nyt jonkun verran valoa. Semmonen torni. Eikö tämä tyylinen torni on silläkin Harri Vierikolla. Puhelinpylyvästä tehty. Joo. Tästä käskää vaan rappuset ylös. Meni hommissa sen verran pitkä, että pimiää meni tämä reissu nyt. Onnistuhan se ottaa lampun kanssakin. Kas kun mennään reppuun ottaa kiinni. Tuolla ylätasanteella. Näköalatornissa. Siellä on se uljuvan tekohallas. Ja ollaan täällä Haapavuoren näköalatornissa. Puut kasvoi niin aika pitkäksi tuossa edessä. Järvi ja siellä pilkottaa. Siellä. Uljua. Aika kova tuuli. Semmosta. Se tulee tasainen. Tasainen ja turvakkaa, ettei niin pääse tipahtamaan. Jäsäkästi tehty. Siinä on rappuset alas. Mä päkipaan sen tuonne laavulle, niin otetaan sitten lisää. No niin, tuolla on nyt se näköalatorni tuolla. Tuossa se laavu. Niin tässä on aika jännästi tehty halakoliiteri. Siinä on iso kivi. Sitä vasten on rakennettu. Kuorettu puuta ja salavettu näppärä, pikkuinen halakosuoja siihen. Huopakatto päälle. Joo. Siinä on laavu edessä penkkejä. Siihen sopii isompikin porukka tulille. Siinä on pölökkyistäkin tehty pari persoonallista penkkiä. Siinä on sitten tulistelupaikka. Haapavuoren laavuja. Siinä on käyjät, ketä täällä on vierailu, niin pistänyt kaikenlaista puumerkkiä. On täällä käynyt porukkaa varmaan vuosikymmenien saatossa. Siinä ottaa mun reppu. Kohta mä tekasin tuohon, otan tuolta halakoja ja virittelee siihen tulet ja paistan parit makkarat. No niin, siinä on tulet tehty.
aika pimiä ja menee kesäkki pimiä ja alkaa kohta lähemmäs. Kapanossi juusto. Oli kyllä hienot näkymät tuosta näköalatornista. Kuiva on ollut aika pitkä, mutta nyt on vasta tullut se 50 milliä vettä, niin tohti tuleekin tehdä. Hirvikärpäsiä ei ollut yhtään. No se lämmittää mukavasti tuo nuoki. Volaas. Niin teleskooppi tikun varulta matkaa, jos täällä ei ole tikkuja. Niin tuossa saa sitten varua, kun ottaa makkarat, ei polta tuossa kuumassa rauhassa sormi. Joo, täällä pitää käydä joskus päivän nälöllä. Ja täällä mennään sitten retkeilyreittiä kiertää tuosta. Lähtee tästä vuoren alta ja mennään tuonne lähelle Pulukkilan kyllä. Yksi kevään mä kävin sitä jonkun matkaa kävelemässäkin. Merkittyä reittiä ihan ja muistaakseni siihen on karttojakin saatu. Patikkareitille. Jahan sehän alkaa olla jo aika kypsä. Eikä se ole jo vähän revähne. Otetaanpa sitten tuota käyrejä. Turun sinappia päälle. Tähän ne rupes pyhänänä tekemään. Mähän, eikä tämä ollut välillä ulkomailla sen valmis. Ja ne rupes pyhänänä tekemään Turun sinappi. Onhan se hyvä. Yllättävä seikin jo taivas. Ei nyt pakkasta tuu kuitenkaan. Sitä on mukavaa katsella tätä nuotion loimatusta. Joo, tänään voisi vaikka yöpyä. Makkuu pussilaa.
laavulle pitkäksi. Joo, pitääkö mä välillä vähän patikoimassa noita polkuja ja tulistelemassa vastapainoa työhön. No niin, nyt on makkarat syöty ja eväät syöty ja nuotiokin alkanut syödä hiipumaan. Ja niin pitää lähteä kotimatkalle. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.